Erittäin lämpimiä terveisiä Pohjois-Irakista. Mä oon just nyt tällä hetkellä erässä syyrialaisten pakolaisleirillä. Mun takana asuu ehkä noin 400 ihmistä. Meillä on meidän lääkärin vastaanotto just nyt menossa. Se on eka kertaa, kun täällä leirillä ylipäätään on mitään lääkärin vastaanotto. Ja on ollut todella sydäntä murtavaa kuunnella näiden ihmisten tarinoita. Useat heistä on menettänyt kaiken. He on menettänyt kodit, perheenjäseniä. Ja he on tullut tänne etsimään rauhaa, etsimään turvallisuutta ja toivoa. Ollut todella sydäntä murtavaa. Ja mä uskon, että jotta meillä voisi olla Jumalan sydän, jotta meillä voisi olla lähetyssydän, meillä täytyy olla murtunut sydän ihmisiä kohtaan, niitä kohtaan, jotka kärsii. Kun Jeesus näki väkijoukot, kun Jeesus näki kärsiviä ihmisiä, hänen sydän oli murtunut. Ja se on jotakin, mitä meidän täytyy kantaa meidän elämässä myös. Meidän täytyy rukoilla, meidän täytyy antaa, meidän täytyy mennä ja auttaa niitä ihmisiä, jotka kärsii. Meillä on ollut myös meidän lapsityötiimi meidän seurakunnasta. Me kutsutaan sitä Happy Kids Team. Meillä on ollut Pelle mukana, meillä on paljon ollut pelejä ja paljon piirretty ja tehty kaikkea hauskaa lasten kanssa. Yksi paikallinen johtaja täällä sanoi, että tämä on ensimmäinen kerta pitkästä aikaa, kun hän näki lapset hymyilevä. Eilen meillä yksi nainen tuli lapsen kanssa meidän lääkärin vastaanotolle ja kysyi, että onko mitään toivoa, että mun poika ei ole pystynyt puhumaan pari vuoteen, että onko mitään toivoa. Ja mitä me voitiin sanoa? Ainoastaan otettiin tämä lapsi meidän tähän lapsityötiimiin mukaan ja ensin tämä poika oli tosi peloissaan, kun se näki sen Pellen, mutta sitten pikkuhiljaa alkoi kommunikoimaan Pellen kanssa ja alkoi puhumaan ja kommunikoimaan. Ja siis tämä äiti oli aivan ihmeessä, että tämä poika ei puhunut parin vuoteen, mutta se, että kun me pystyttiin antamaan iloa, antaa turvallisuuden tunnetta, antaa lämpöä ja rakkautta, niin se avasi tämän pojan sydämen ja avasi tämän pojan elämän ja hän alkoi puhumaan ja kommunikoimaan. Lopulta hän myös lauloi meidän kanssa ja oli aivan mahtavaa nähdä, miten Jumala voi muuttaa yhden pienen pojan elämän. Ja mä uskon, että tämä on tämä, mitä meidät on kutsuttu tekemään. Että antamaan iloa, antamaan toivoa, antamaan kaikkea apua, mitä me vaan voidaan. Jatketaan yhdessä rukousta, seistään yhdessä Irakin ja Syyrian puolesta. Amen.